helvettiä sä täällä oikein duunaat? Arvaa! Onko sillä tämmösen? Tietääks Elina, että sä oot täällä? Ei. No lähde sit menee. Tyttö, nyt hiljaa. Eikö sä nyt tajua? Aiotko sä katsella kyttäämään mun himassa, eikä jaksa Elinakaan. Anna mä selitän. Siis... Älä jauha paskaa. Sano suoraan, mitä sulla on mielessä. Ei mulla ole mitään mielessä. Halusin vaan yllättää Elina. Tappomelki. Ketään, ainakaan positiivisesti. No mulla on Sepon lupa ja avaimet. Joo. No mä en lähde yhtään mihinkään, niin kun mä oon esitellyt Elinalle tää kaapi. Ja sähän lähdet. Niinhän sä luulet.